Tervehdys kaikille ja tervetuloa tämän viikon positiivisen oivalluksen pariin. Viime viikolla käsiteltiin kuuntelemista ja mä ajattelin tällä viikolla, että voitaisiin lähteä ajattelun maailmaan. Eli siihen, että millä tavalla me voidaan ottaa meidän oma luova ajattelu mukaan meidän arkisiinkin toimiin, mutta myöskin luovana välineenä esimerkiksi uusien projektien tai taideteosten tai meditaation kohteeksi. Itse mä oon usein huomannut, että mä saan itteni kiinni sellaisesta passiivisesta ajatuksissa pyörimisestä. Ja sen takia mä haastan itseni ja teidät tällä viikolla ottamaan päivässä yhden hetken, jolloin annetaan sen automaattisen ajattelun, mielipide, uskomus, järjestelmän ikään kuin hiljentyä ja päätetään ajatella itse jotakin havaintoa, jotakin esimerkiksi uutista tai lausetta jostain kirjasta tai jotain omaa mielipidettä. Et esimerkiksi kun kävelee ulkona ja näkee puun, niin mä pystyn sitouttamaan mun ajattelun siihen ja kuvaamaan sitä mun ajattelulla. Okei, mitä mä näen? Lehtiä, rungon, oksan, noin monta oksaa. Jaa, mielenkiintoisesti ne on käyriä, toiset on suorempia, vai mitä? Ja sitä kautta mä saan paremman yhteyden tähän ulkopuolellani olevaan havaintoon. Mutta samaan me voidaan käyttää myös jonkun meidän valmiin mielipiteen kanssa. Mulle esimerkiksi nousee ajatus, että mun kaveri on ärsyttävä, kun hän kirjoittaa mulle tietyllä tavalla Facebookissa. No, sen sijaan, että mä annan näiden valmiiden ajatusten pyöriin mulla, huono kaveri, huono kaveri, huono kaveri, vai mitä, niin mä voin mennä mun omalla ajattelulla tähän mielipiteeseen, alkaa katsomaan, että onko tämä nyt niinku ainoa tapa, miten mä voin ajatella tätä. Ja mä saatan alkaa näkemään uusia yhteyksiä, uusia syitä. Ehkä hän on oikeutettu ajattelemaan näin. Mitä mä voin itse tästä oppia? Millä tavalla mä voin tukea häntä? Ja vaikka mitä muuta tahansa. Jos mä taas valitsen jonkun kirjan lauseen, tai vaikkapa esimerkiksi jonkun itse kokonaisen uskomusjärjestelmän, niin sen sijaan, että mä annan näiden automaattisten ajatusmallien pyöriä, mä siirrän ne syrjään ja vien sen mun oman luovan tahdotun ajattelun siihen kokemukseen. Jaha, tällainen uskomusjärjestelmä, jaha, tällä tavalla se toimii. Ja aina kysyä sitä, että mitä mä en huomaa tällä hetkellä. Ja sitä kautta se meidän ajattelu alkaa niin kuin laajentumaan ja niin kuin vapautumaan niistä valmiista ajatusmalleista, jolloin koska meidän ajattelu on laaja-alaisempaa ja rikkaampaa, niin myös meidän kyky toimia tässä elämässä ymmärtää sitä on tai voi tulla laaja-alaisemmaksi. Se, että koska meidän ajattelu ei ole vaan kuollutta niin kuin ulkomaailman ilmiötä kuvaavaa älyllisyyttä, vaan itse asiassa siitä voi muodostua voima, jolloin voidaan ymmärtää maailmaa ja niin kuin saavuttaa sellaista elävyyttä ja luovuutta siihen. Eli tämän viikon harjoitus tai oivallus, ajattelun voima. Joka päivä yksi ajateltu kohde. Voit ottaa vaikka saman kohteen joka päivä katsoa, että okei. Lähennetään taas vielä vähän lisää.
näkökulmaa tästä. Hyvää viikon alkua kaikille. Moikka!